Ketkä pelaa Minecraftia? Minä. Okay. Tulkaa semmoiseen servuun kuin Somulicraft. Mä lähetän teille IP. Mitäs te sanoisitte, jos mä kuvaisin tätä keskustelua? Kivaa. Mitäs mä laittaisin tämän vaikka YouTubeen? Mukavaa. Tee niin. Tee niin. Joo, tee. Joo. Tuu Minecraftiin Uber for no poster. Mikä tän videon nimi sitten on? En mä nyt vielä teille sitä sano. Mä lähetän sitten vaikka mun Skypessä teille joku linki. Teetkö sä nyt videota? No joo. Mä rekordaan tätä teidän keskustelua. Miksi? Troll.